Mutta ne molemmat yhtä aikaa alas. Alvari. Selma. Selma on vielä aika pieni. Joo. Siinä on tosi pieni. Sieltä tulee. Tää taitaa olla tästä. Toi kans pommi. Alvari. Minkä ikäinen? 10 viikkoa. 10 viikkoa, okei. Ja mä kerkeä saada sulta hihnää pois, kun sä olisit jo niin menossa. Noniin. Pari päivää. Oi Ellalle. Mikä on karko? Paavo. Paavo. Ai tuo oli Paavo. Paavo. Paavo tuu. Kunhan sä tulet. Voi kun saa pelottaa. Tuu tänne. Tule tänne. Tää on Jekku. No Jekku, tule sä tänne. Tule. Älä kiusaa Jekku pienempää. Mikä ikäinen? 10 viikkoa. Et sä voi olla noin pieni. Painaa tasan kilo. Joo. Täällä on toinenkin Paavo, Tiikle Paavo. Ai jaa. Mitkä silmät. Ei sun tarvii pelätä täällä. Toi on ihan pieni koira, sit sä voisit tykätä. Jaha, täällä on ruokintahetki menossa. Oi, onpas se pieni. Selvä. Lähti sinne. Meille 10 viikkoisena. Tää on nyt mun leikkihetki. Onks Paavo näkynyt? Hän on kyllä tosi rohkea, vaikka hän on Onko? pieni. Isompi Paavo. Joo. Purhoni, tuliko se kamera mukaan? Sä laitoit sen kameran, tuliko se mukaan se kamera? Eikö? Käytiin eka kertaa hän katsomassa, paino 600 grammaa. Se on niinku semmonen taskuun sopiva. Otan Paavolle noita. Vatsa sisään vai? Tossa on hyvä. Joo. Se on hyvä, että tulee hampaat lähtee. Joo. Juu. Sitten toi on kanssa, onko sä tätä härähäntää koittanut? Toi on kanssa tosi hyvä. Nyt kun hampaat rupeaa vaihtamaan, niin Okei. Joo. Jos mä vielä menen tällä. Juu. syrjään. Noki, Noki. No oli sen pienempi. Ei kun Noki.
Voi ne on ihan kauhuissaan tuo. Mihin se meni? Painikaa te, kun te olette saman kokoisia. Älkää sitä ei pientä kiusatko. Joo, se on. Menee tuolta se oma tuolta. Painamat sit myös. Se on Paavo, kun siinä rupesi painimaan. No niin, siinä oli Paavo. Oi, päivää. Herra jästäs Anna. Kuka tuosta kasasta? Monta siellä on? 1, 2, 3, 4, 5. Hänellä on kyllä tullut nyt kyllä säkäkorkealta. Ihan reippaasti viikon aikana. Mites teillä meni? Selma. Selma, tuli tänne. Täällä. Ja täällä. Niin jo. Moro. Yrittää hoitaa. Katsotko Pertsaliini? Ei, kuule haittaa. Oi, hyvänen aika, minkä ikäinen? 10 viikkoa. Ai kauheeta. Paljonko se painaa? Siis 930 jotain. Auts. Ja toi on sentään niinku melkein, varmaan nyt on jo lähemmäs 2 kiloa. Hän on niin pikkunen. Kova kipisevä. Miten sä kiljuut? Tuletko tuo? Joo. Me kattoo vaan.
pelkää niin paljon. Moi. Moi. Hei. Tere. No niin. Rouva Maris Mallinkas. Joo. Meni enemmän kuin puolelta. Paljon ihmisiä on. No, heitä on ihan uusia. Päivä. Joo. Mä uskon tahtisesti sitä aika paljon. Siirtykää vaan Velkojen kanssa tänne myymälän terälle, niin ei tule vahinkoja siellä ovessa. Nova, tule. Petsa, tulepa tänne päin. Anna. Anna. Nova, tule. Onko se sama kuin tippuu koko aika? Nova. Jokainen on jossain puolella kauppaa. Toi ei nyt ehkä ihan... No joo, menee vaan. Miks mun jalan päällä? Joo. Kaisan Nikke-kaveri alla. Kyllä, joo. Juurikin se. Joo. Se Anita, kun täällä pyörii tuolla. Se on meidän talo. Okei. Niin, Alvari meni. Mene vaan. Näkyy. Älä uhittele ne vaan. Menee ulko-ovelle päin. Ei ainakaan ollut. Nova vähän niin pienenä voi tulla tänne. Siskons meni jos Joo, se oli selvä.